Moi, minä täällä taas pitkästä aikaa. Mitäs Mutti sanoo? Niin no, tänään olen pukeutunut tämmöiseen isoon valkoiseen huppariin, koska siellä on ihan hemmetin kylmä ja mun piti poistua kotoa. Olisin vaan halunnut, että se kevät olisi jatkuu. Mutta ehkä vielä tulee lämmin kesä. Mulle ei oikeastaan melkein mitään sitä vastaa, että tulisi samanlainen kesä kuin viime kesä oli. Okei, ehkä ihan vähän kylmempi saisi olla. Mutta se mitä mä tässä olen mietiskellä, niin mä tossa joutessani, kun en päässyt koneelle, kun äiti teki töitä, ja mä katsoin jääkiekkootteluni, ja mä sitten luin tätä Heli Laaksosen Lukko sulaa ja lumpeen kukkia uudestaan. Tää on siis näytelmä, jos niinku kirjoitettu Turun murteella, ja tää on kauhean hauska. Mutta mitä tästä tulee mulle mieleen, mistä mun piti varsinaisesti nyt tässä ottaa esille, niin ylipäätään runot. Voisin sanoa, että mun suosikkirunoilija on Arno Kotro. Ja meinasin tässä nyt lukee yksi tai kaksen runoa. Näillä ei ole siis mitään nimiä, mutta nämä runot on teoksesta sanovat sitä rakkaudeksi. Silloin kun mä sain sen käsiini, niin mä luin sen kyllä yhdeltä istumalta. Mutta no joo. Hyvä on. Riko astiat. Mekasta ja huuda. Tuhoa irtaimista. Itke. Soita poliisit ja palokunta. Hälytä naapurit. Revi valokuvat. Viskaa kalusteet ikkunasta. Kerro salaisuutemme kaikille. Huuda ne senaatin torilla. Juo itsesi humalaan ja soita työpaikalleni. Kerro kollegoille kaikki. Mutta please, älä milloinkaan. Älä milloinkaan ikinä. Kun soitan ja ehdotan tapaamista, sano. Ehkä se ei ole hyvä ajatus. Mä en ole varmaan runon tulkinnan ekspertti, mutta no joo, kyllä se kirjassa alkupuolella oli niinku suhteen onnellisia asioita ja loppupuolella sitten tämmöistä niinku rappioromantiikkaa ja aggression purkamista. Mä luen toisenkin. Pari filosofista ongelmaakin on tullut ratkaistuksi. Ei ihmisellä ole vapaata tahtoa. Ei kerta kaikkiaan ole. Minä en voi lakata kaipaamasta sinua. Jätetään abstraktiot, metaforat, allegoriat, dadaistiset loikat. Puhutaan suoraan. Minä olen lukinnut vastauksen, tahtomattani päättänyt, että kaikesta huolimatta, tai oikeastaan kaiken takia, se olit sinä. Tällä oli myöskin ilmestynyt toinen runokirja, joka oli muistaakseni Musta morsian. Mä olisin nyt lukenut ne siitä kirjasta, enkä etsinyt hirveellä vaivalla niitä Googlesta, mutta oikeastaan se oli mun siskon kirja, se on varmaan sillä nyt. Mä luin sitä yksi kesä ja onnistuinkin sitten jotenkin rikkomaan sen takakannen. Siihen tuli hirveä reikä, joku terä mun laukussa oli ilmeisesti pahoinpidellyt sitä. No mutta, mitäs muuta? Hiukset on ihan kammottavat, mutta mulla on kampaamoaika tämän kuun loppupuolelle. Ja mä viittin varata sitä ihan nyt, koska sit mulla olisi ehtinyt kasvaa juurikasvu ennen ylppärijuhlia. Ja semmoista mä vähän ajattelin, että kerroksittain leikataan silleen, että nämä kiharat täältä alta tulee paremmin esille, koska sinne eessä päällä on tavallaan niinku suoria hiuksia. Se mitä mä meinasin, niin oli tommoset niinku blondit raidat, koska nämä latvat joka tapauksessa vaalenee kesällä aina. Ja se niinku semmoinen tiivis raidotus tavallaan niin kuin häivyttäisi juurikasvua. Lisäksi mä sain siitä aika hyvää palautetta, kun mulla oli silloin joskus aika lailla blondit hiukset raidotettuna, ennen kuin mä rupesin värjäämään niitä taas punaiseksi. Ja jos se on hirveä tai jos se kampaus ei jostain syystä sovi siihen mun mekkoon, niin sitten mä voin heittää siihen punaisen värin päälle. Nimittäin tää näytti ihan kivalta, tää väri, ja silmällä sit kun mä kokeilin sitä mekkoa, sen verran viittin sanoa siitä tässä vaiheessa, että se oli niinku tavallaan musta, mutta se yläosa oli niinku tähän asti semmoinen purppuravioletti ja sitten tässä oli niinku semmoinen vinkkiraita. Ja ne oli kivat ne olkaimet, ne oli niinku semmoiset oikeasti semmoiset about noin paksut ja ne sopii siihen, että niinku ei ole se kaikki olkaimet, ovat mekot näytti ihan hirveältä mun päällä. Mutta se oli tosi hieno ja se sopii mulle, vaikka se oli kauhean yksinkertainen, mutta ehkä just siksi. Kaikilla muilla ei ole välttämättä just sellaista. No mutta ylppäreitä ja kirjoitustuloksia odotellessa. Moikka!